Anylo tässä, terve. Ja tervetuloa jaksoon numero 13, taitaa muistaakseni olla. Ja aloitetaan jakso esittelemällä ikiliikkuja, jonka moottorina toimii possu. Vielä kun löytyisi nametagin jostakin, niin antaisin tälle nimeksi possilo. Itse asiassa saattaa ollakin nametagin jossain, koska niitä arkkuja aikaisemmissa jaksossa tullut, löytyi. Osaanko mä käyttää tätä? Katsotaan. En osaa. Täytyy kysyä muksulta, että miten nimetagin laitetaan. Asiinko mä right-klikattu? En. En osaa. Selvittelen ton. Mutta hei, tässä jaksossa niin katsotaan, mitä nyt saataisiin aikaiseksi tuolla alakerrassa. Eli tuossahan on Netherissä vähän käyty pyörimässä ja saatu pikkusen sellaisia materiaaleja, joita mä tarttisin sitten, että saadaan tässä ehkä meidän tavaroiden järjestelyä eteenpäin. Niin jatketaanpa siitä hommasta. Eli katsotaas tuolta Logistics Pipesen puolelta. Tässä on hyvä semmoinen alkuvaiheen niin automatisointi, millä saadaan inventorit järjestykseen ja tavarat paikoille. Eli tarvitaan tosta redstonea ja rauta. Lähdetään katsoa, että miten meillä materiaalit riittää tämän tekemiseen. Tosiaan. Nyt mulla on inventorissa taas niin paljon, että otetaanpa perinteisesti inventoria tyhjentämällä. Eli. Ja sit voi olla, että katsotaan tossa, että yksi pendantti olisi sellainen, mikä tekisi mieli tehdä, mikä tosta. Mä en ottaisi Fire Damagea ollenkaan, niin Blazea vastaan se olisi mitä mukavin apuväline. Mutta joka tapauksessa niin tehdään toi Logistics Power Junction, eli tossa jos me lähdetään logistiikkaputkia tekemään, niin niissä toi, ne pikkusen vaatii sähköä, ja tää on se laite, mikä sitten niin siihen meidän putkistoon niin sen sähkön tuottaa, ja tää pitäisi kytkeä sähköverkkoon, mutta mihin kohtaa? Nyt on taas sarjassamme vaikeita valintoja. Otetaan vaikka tästä, että jos mä tohon nyt muitakin koneita rupeen laittaa, niin laitetaan tohon, ja tosiaan tää vaatii, niin no tosta neistä näkee, niin 4 miljoonaa pojo RF, mikä tarkoittaa sitä, että käyväs kurkkaamassa meidän dynaamoa tuolla putkien keskellä. Aini tääkin on sellainen paikka, että tämä kyllä kohta siisti. No, tipuin tonne. Niin 80 RF, kun tää työntää, niin siihen 4 miljoonaa matka. Josta päästäänkin sitten siihen, että pitäisiköhän meidän tossa niin pikkusen helpottaa tilannetta ja katsoa, että miten noita vehkeitä niin upgradeataan isommiksi, eli laitetaan vähän niihin parannuksia. Ja niihin tosiaan tulee tollaisia kuin augment, mitkä tekee eri juttuja, vähän että mitä ne tekee. Osa niistä on jo oletuksena niissä. Sanotaan, että siellä yleensä on tämä integrated redstone circuit, että tätä niin kuin pystyy redstonella kontrolloimaan, mutta se mikä meitä kiinnostaa tässä vaiheessa on esimerkiksi tämä secondary transmission coil, eli vähän tuonne vaihteiston käämitystä parannellaan, ja ykköstasolla niin tämä tosiaan lisää polttoaineen kulutusta, mikä tässä tapauksessa on nyt sitten hiiltä, mutta tämä myöskin tuottaa tuplasti energiaa. Tehdäänpäs toi eka. Ja simppeli tosiaan niin kuparia ja toi redstone transmission coil, mikä on hopeeta, niin katsotaan, millä redstoneet on kyydissä. Otetaan tosta vähän yksi silveriä, sitten 4 kuparia. Ja tehdäänpäs, no niin, 3 kuparia. Olisi ihan kiva, että osaisi laskea vaikka 4 asti.
Mutta kolme on tosi lähellä. Se on jo melkein neljä. Eli katsotaan, tuosta tuolta löytyy ja noin. Ja käydään tää laittaa ekana sinne dynamoon ja katsotaan, että mitä nyt tapahtuu. Eli tosiaan tässä vaiheessa niin, power output maksimi on 80 ja tänne työntää 80, koska se laite vie. Mutta nämä augmentations, täältä löytyy täältä oikealta ylhäältä nämä. Ja tosiaan tässä on jo tämä, että tämä redstonella voi ohjata. Me ei tarvita tota, me halutaan tämä aina päällä, niin laitetaan tohon. Tohon nyt toi. Ja nyt tämä alkoi kuluttaa enemmän polttoainetta, eli käytännössä hiilet palaa nopeammin, mutta power output niin on 160. Eli tämä tuplattiin, ei tarvinnut rakentaa toista dynaamoa, mutta ton sai tosiaan niin tuottamaan tuplasti enemmän energiaa. No. Sitten, koska tämä oli level 1, niin vierestä katsotaan level 2. Ja tämä tuottaakin jo nelinkertaisesti. Ja tosiaan suoraan level 2 ei voi asentaa, että tämä vaatii, että siinä on se edellinen, niin katsotaan tähän. Ja olikohan mulla glowstonea? Nyt mä en muista, että onko mä käynyt sieltä keräämässä. Voi itku. Mulla on vähän semmonen etiäinen, että toi ikiliikkuja on kyllä hauska. Voisi tuntikausia katsoa, kun ikiliikkuja toimii. Joo. Tehänpä sellainen juttu, että mä käyn nopeita tuolta Netheristä hakea ja palataanpas sitten takaisin niin tuohon kakkostieri augmentin tekemiseen. No niin, nyt päästiin Glowstonen äärelle. Ajattelin, että näytetäänpäs tääkin pikkusen joutuu rakentelemaan, mutta ei hirveän kaukana tuolta meidän portaalista löytyi ensimmäiset. Annetaan tässä, että mielellään keräs kaiken ilman, että ne tippuu tuonne alakertaan, koska siellä näyttäisi olevan noita kavereita, joista mä nyt en niin hirveästi välitä. Ja toinen tässä tietysti on se, että okei, tää on ehkä niin matala paikka, että täällä tuskin noita kasteja lentelee, mutta yleensä se on tosiaan, että noin, nyt tippu sinne. Niin, jos kasteja löytyy, niin ne just sillä hetkellä ampuu tähän kohtaan ja sitten on kaikki hajalla. Ja itse vielä tippuu jonnekin hirveän alas ja kuolee ja kaikkea muuta mukavaa. No niin, mutta hei, mäpäs taas keräilen nää tästä rauhassa ja jatketaanpä sitten omasta bassista. Pakko palata takaisin tähän näin. Just kun pääsin sanoa, että ei tänne kasti mahu, niin mikä se siellä? Ja kaksi. Ja tossa just räjähti äsken. Niin. Vierestä tavaraa, kun sieltä heitetin. Onko se täällä firebattikin? Noin. Tätä on kun mulla ruokaa. Voi. Voi. Tämähän menee taas jännäksi. Toisaalta mun tekisi hirveästi mieli toi hui. Siinä melkein tippuin. Ja nyt oli vähän lähempänä kuin melkein. Oi. Nytkö tulee kuolema? Yritetään taas karkuu äkkiä johonkin semmoisen pakkeen, että vähän regeneroitas. Huhhuh. No niin, tällaista tämä seikkailija elämä. Katsotaan, jos mä tästä pääsisin elävänä kotiin. Voi itku, kun ei jättänyt tallennusta päälle. Mä sain tapettua, niin kastin tossa se... Ui, siellä on koira. Niin. Just lensi päälle tohon noin. Ja. Sitä kautta niin sain hypittyä. Kiitos ton Sass of Sojourni, että tää hyppää kaksi blokkia, niin mä pääsin hyppäämään siihen kyytiin. Ja nyt saan kasteja tierejä, eli kastin kyyneleitä kaksi. Ja nää on ihan älyttömän hyvä juttu, että mä saan nää, koska näitä tarvitaan esimerkiksi tossa spavneria, jos lähdetään joskus tekemään, että tehdään mörrejä, niin
niin automaattisesti koneellani ja esimerkiksi jonkun niiden tuottaman luutin takia. Mutta hei, mä palailen kotiin, niin jatketaanpa sitten siellä. Noin, ja oma koti kullan kallis. Eli selvittiin tuolta reissusta hengissä ja katsotaan nyt sitten tehdään toi seuraavan tierin. Niin, ja se oli tossa Flux Modulation Booster, niin näin saatiin se tehtyä. Ja katsotaan, onko meillä tuolla jo tää laite. Ei ole vielä. Tosiaan se imee niin paljon tota energiaa, että mitäs me tätä katsotu. Niin siinä hetki menee ja se vie multa kaiken energia. Ja tosiaan nyt niin kuin näkyy, niin 320 RF per tikki tuottaa tää meidän kone, mutta toisaalta huomaa tosta noin, että vedenpinta ja hiilet alkaakin sitten, niin niissä tapahtuu heilumista, mitä aikaisemmin on näkynyt, eli tämähän nyt sitten niin kuluttaa energiaa 4 kertaa enemmän. Tohon nyt sitten tietysti tohon, että se kuluttaa noita raaka-aineita, niin vaikka meidän farmi hyvin tuottaakin, niin turhaan mehän niitä tuhlataan, ja tossa on lisää augmentteja, pystytään taas sitten siihen sitä varten tekee, eli jos me tehdään tonne vaihtoehtoinen vaihteisto, secondary gearbox, olisikohan se jotain niin käännettynä, niin me saadaan tuosta tätä energian kulutusta niin pienemmäksi. Ja sitten tuohonkin on kakkostieri juttu, niin tehdäänpäs vielä nämä. Eli tähän tarvii lyijyä ja sitten taas tuota hopeeta. Tässä nyt laitetaan raudat pois. Lyijyä meni 4 ja sitten otetaan tuot 1 hopeinen. Ja tässä eka tuohon toi transmission coil ja sitten tehdään upgrade ja kakkostasolle, niin okei, tämä vaatiikin elektrumia, eli sitten me tehdään niin, että otetaan tuosta 2 noita ja 1 tollanen ja elektrum, valinko mä jo tehnyt? 1, mutta kun pitäisi olla 2. Eli tosiaan elektrumhan tehtiin niin, että hopeaa ja kultaa, kun sulatetaan jossakin keskenään. Tänhän olisi voinut tehdä tuolla smelterissäkin, mutta kun tuossa on toi kone, niin tehdään tästä näin. Otetaan nyt noin 2. Ja sitten tarvittiin se 2 lyijyä. Niin tosiaan useammassa koneessa voi tehdä, tai sitten induction smelteri yksellä, mitä ei vielä tehty, mutta mikä sitten olisi sellainen, että mikä vie. Ja heitetäänpäs nää nyt tonne noin, niin saadaan polttoaineen kulutus sitten pikkusen pienemmäksi, niin säästetään raaka-aineet. Eli nyt meillä alkaa olla tämä Steam Dynamo valmis ja päästään keskittyyn tähän näin, kun tämä pikkuhiljaa latautuu, nähdään, että puolessa välissä. Ja tosiaan mulla nyt periaatteessa voisi olla 2 tämän tasosta Steam Dynamoa tässä kokoonpanossa, koska niin kuin näkyy, mä tuossa tuota punaista energiakonduittia katon, niin siinä maksimienergia, mitä voi mennä, on 640, ja nyt tämä tuottaa 320. Eli jos tekisin 3. Steam Dynamo ja upgradeasin tolleen, noin, niin siitä ei olisi mitään hyötyä, koska mun noi kaapelit ei pysty siirtämään sähköä yhtään sen enempää. Mutta sitten siirrytään takaisin siihen Logistics Pipeseihin, ja ihan eka, mikä meidän pitää tehdä sieltä on, niin toi Basic Logistic Pipe, mikä on raaka-aine oikeastaan kaikelle, mitä pitää tehdä. Ja tää on sellainen, että tää vaatiikin, okei. Eli näitä voi tehdä 2 eri reseptillä, joista kumpikin on validi, mutta tää toiseen menee kultaratas ja toiseen menee golden chipsetti. Ja jos kultaratasta katsotaan, niin tähän menee 4 kultaa, kun sitten taas katsotaan tätä chipsettiä, niin siihen menee, niin vaikka tuossa nyt näkyy, että 4 kultaa, niin käytännössä se on kuitenkin, että siihen menee 1 kulta ja 1 redstone, eli me säästettäisiin 3 kultaa. Mun pitäisi tehdä käytännössä nyt toi
Ja jotta näitä voisi tehdä, niin tämä vaatii assembly tablein. Ja katsotaas, mitä se vaatii. Se on jo vähän kalliimpi, että sinne pitää olla timanttiratasta, timanttia, obsidianeja. Ja tämä on vasta se pöytä, missä ne rakennetaan tuohon sitten, miten toi saa virtansa, niin sitä varten pitää tehdä laaseri. Ja siihen menee vähän lisää raaka-aineita. Niin musta tuntuu, että tässä kohdalla nyt mä tuohon ekaan uhraan sen 4 kultaa, mutta niin toi assembly table on kuitenkin sellainen, että se mun täytyy tehdä, koska monessa näistä nyt logistiksi pipesin resepteissä, niin siellä on vaihtoehtoisena chipsetti tai sitten toi geari, ja geari pitkässä juoksussa, niin varsinkin siinä kohdalla, kun siellä ylätierin tavaroissa vaaditaan toi diamond geari, niin mä en halua kyllä yhtään tuhlata mun timantteja sellaisen. Okei, takaisin itse asiaan, basic logistic pipe, tuolta noin. Sitten me tarvitaan siihen diamond transport pipe, ja tohon palaa nyt 2 timanttia. Eli me vähät timantit alkaa pikkuhiljaa, niin joudutaan niitä käyttää, mutta toisaalta tämä on sellainen, että tämä niin paljon nopeuttaa tiettyjen asioiden tekemistä, niin sen takia tämän tekeminen on perusteltua, ja tosiaan quite clear glass ei käänny tähän reseptiin, niin päivitetään se tavalliseksi, ja noin me saatiin noin. Ja sitten onkin enää toi, okei, cobblestone transport pipe ja lasia ja redstone torch. Niin laitetaan nyt toi eka, toi tonne, sitä me ei tarvita. Sitten otetaan tuo tikku, redstone ja sitten tarvitaan cobblestone 1 ja 2. Niin tehdään toi, tehdäänpäs tuosta ensin pari lasia. Sitten tehdään cobblestone transport pipeja. Nämä on ihan simppelit cobblestoneet lasin molemmille puolille, ja näin saatiin 8 tehtyä noita. Sitten me tehdään se redstone torchi. Noin. Vieläkö piti olla jotakin? 2 lasia. Sori, tuossa äsken niin vaihdetaanpas toikin. Nyt on 2 lasia. Ja nyt me saadaan tehtyä ensimmäinen 8 satsi noita basic logistics pipesia. Ja tää on sellainen, että jotta me saatais tosta koneesta niin sähköjä irti, niin tää on se eka, mitä laitetaan. Meidän miettii sitten, että ottaisinko mä tosta sivusta sen. Ja niin kuin näette, sinne partikkeliefekti pyörähti, niin käytännössä toi sai sähkönsä tosta. Katsotaan, mun mielestä nää cobblestone pipesit, niin nää niin kuin näkyy, niin nää ei niin kuin ota connectionia tosta. Että se pitää olla toi basic logistic pipe ekana. No sit me tehdään, katsotaas tohon. Niin täältä sitten tosta logistics pipesesta, niin noi cobblestoneet on vähän huonoja. Näitäkin nyt pystyy siihen basic logistic pipesiin laittaa kiinni. Mä näytän kohta eron, mutta ne ei ole niin toimivia kuin täältä sitten nämä unrouted transport pipet. Ja tää on semmoista perusputkea, mitä on aika helppo tehdä. Tarvitaan vähän rautaa ja redstonea ja glasspaneja. Niin laitetaanpas nää tonne. Niitä me ei tarvita. Totakaan me hetken tarvita. Ja pari rautaa. Tehäs näitä nyt 16 saman tien. Ja sit katsotaan, saadaanko me quite clear glassista glasspaneja. Saadaan, hyvä. Niin tehdään näitä unrouted transport pipeja. 16. Ja otetaan itse asiassa ne cobblestoneet vielä, niin katsotaan pikkusen ero, että ihan jo puhtaasti niissä on niin kuin ulkoasuun liittyvä juttu, että jos laitettaisiin cobblestoneen paippaa, niin ne on tämmöisiä vähän perinteisemmin neliömallisia, mutta sitten nämä unroaded, niin nämä on enemmän logistics pipesin ulkonäkyyn liittyvää, eli menee sitten, niin
ihan tuossa samaan näköisenä. Ja nyt mä ajattelin, että tonne voisi laittaa kulkeen ton putkiston ja tohon nyt. Niin. Katsotaas miten me saatas. Pitäis melkein tohon laittaa nyt sitten, kun mä tiedän, että tohon tulee haara. Mä oon tonne jo tehnyt, että saadaan tuolta raaka-aineita meidän järjestelmään, niin aina kun tulee putkien välinen risteys, niin siinä pitää olla basic logistic pipe. Nyt mulla ei sitä vielä tässä oo, mutta siihen on tulossa. Ja nyt sitten tonne ylös, niin sinne tarvii tehdä toi. Otetaanpas lattiasta lankku irti ja katsotaan sitten. Niin. Eli tää nyt pitäisi kytkeä tohon ja käytännössä se, millä meidän pitäisi se kytkeä siihen sitten on toi tehdä tommonen logistic kassis mark 2, missä lukee, että can hold two modules. Eli se, mitä tuohon laitetaan, niin. Okei, basic logistic pipe ja 5 rautaa, niin tossakin toi resepti, kun sitten taas tää toinen olisi, tohon menisi vaan se 1 rauta ja 1 redstone ja sit 2 rautaa, eli tässäkin säästäisi taas vähän raaka-aineita, mutta nyt tuhlataan tota noita ja tehdään toi Mark 2 niin ihan raudasta. Eli toi menisi tonne noin ja nyt kun minä löydän minun, eikö olihan mulla jotain vrentsi tuolla, niin tällä kun klikkaa, niin täältä näkyy nämä 2 moduulipaikkaa. Ja nämä nyt tässä vaiheessa, niin nämä ei vielä kerro juurikaan mitä noihin tarvii laittaa, jos ei ole näitä aikaisemmin käyttänyt. Mutta käytännössä tähän olisi tulossa sellaiset kortit, jotka ensinnäkin yhdistää tähän verkkoon sen, että mitä tavaroita näissä laatikoissa on, jolloin kaikki järjestelmässä olevat tavarat, niin ne voidaan laittaa tänne. Ja sitten taas toisaalta tähän pitäisi laittaa sellainen moduulikortti, että mikä sitten kertoo, että täällä on tällaisia tavaroita, ja sitten kun me requestataan niitä tuolta jostakin, niin ne sitten automaattisesti tämän kontrollerin kautta niin palautuu. Tämä nyt on vähän teoreettisesti kerrottu, ja musta tuntuu, että tässä jaksossa mä en ehkä ehdi tähän loppuun asti noita asioita, koska nyt alkaa olla sitten silleen, että kun mä teen niitä enemmän, niin mä alan tarvimaan oikeasti näitä chipsettejä. Sitten päästään taas siihen, että pitäisiköhän mun sittenkin tehdä se assembly table ja laaseri. Paljos mulla nyt oli noita obsidiene? Otetaanpas sieltä nyt, niin 6 siihen meni. Koska mulla varmaan alkaa olla tuolla alakerrassakin, niin nyt se logistic power junction, niin se latautunut. Eli katsotaan se assembly table. Hetkinen. Se on assembly table. Me ei ootapas nyt. Katsotaanpas. No meneepäs vaikeaksi. Eli tuolta katsotaan chipsetti assembly table. Miksi mun ei näyttänyt assembly tablea? Tuolta. Ilmeisesti olin typoottanut jotakin. Täytyy tarkistaa videolta. Eli mä tarviin timantin redstone ja sitten ton gearia. Gearihan oli kultageari ja 4 timanttia. Eli yhteensä poltetaan tähän harjoitukseen 5 timanttia, 4 kultaa ja 1 rauta tässä vaiheessa. Tässä oli toi redstonekin tuolta, niin tehdään ensin toi cold geari. Ja sitten
saan toi ratas. Ja sen jälkeen tehdään sitten assembly table. Noin. No sit meidän tarvii tähän tehdä se laaseri, että tää saa virtansa. Ja siihen menee 5 redstonea, 2 obsidinia ja 2 timanttia. Eli noita 2. Noita 2. 4 timanttia jää jäljelle. Ja tosta noin 5. Ja lähdetään kattoon tonne alakertaan sitten, niin miten tää toimii. Tehdään vielä tosta yksi arkku, koska toi assembly table niin sylkee tavarat ulos, jos vieressä ei ole arkkua. Ja otetaan tosta redstone ja rauta, niin päästään vähän katsoa, että mitä tää oikeasti tekee. Ja tehdään nyt vaikka niin, että tässä vaiheessa, niin. Nyt näkyy RF, niin energireitti ei mitään. Ja miten tästä nämä reseptit toimii, niin laitetaan tänne vasemmanpuoleiseen tavarat, raaka-aineet, ja sitten sen jälkeen saadaan valita tästä oikealta puolelta, että mitä tehdään. Ja nyt me tehtäisiin Iron Chipsetti, niin tämä vaatii 200 000 RF, että saa. Mutta mistä ei tule RF? Heitetään pääs arkku vaikka tuohon kohtaan. Ja miten me nyt sitä RF sitten saadaan, niin tosiaan tehtiin toi laaseri. Ja yksi laaseri, niin tuossa noin värit kertoo, että kuinka paljon tämä nyt tuolta sähköverkosta saa virtaa, ja aivan selvästi, kun se meni siniseksi, eli toimii maksimilla, tarkoittaa sitä, että tämä on täysille latautunut. Eli tämä nyt saa niinku tämän laaserin käyttämän verran, mikä on 40 RF per tick. Ja nyt jos me haluttaisiin, että tulee enemmän, niin sitten me rakenneltaisiin tähän esimerkiksi 9 laaseria kaiken kaikkiaan kytkettäisiin sinne sähköverkkoon, mutta sanotaan, että tuo mun timanttitilanne on sellainen, että ei tässä vaiheessa onnistu. Eli ei ole raaka-aineita tehdä sellaista. Niin tehdään niin, että oikeastaan niin mä melkein sanoisin, että tässä vaiheessa tämä nyt vaatii hetken aikaa odottelua, niin saatiin nyt vähän toi homma aluilleen, ja sitten tosiaan upgradeattiin tää meidän dynamo, näkyy nyt power outputti on vähän enemmän, täällä on näitä laitteita, mitkä vie tuossa uuni polttaa vieressä, tekee hiiliä, se vie vähän sen, ja sitten toi meidän laaseri vie sen 40, niin sen takia tässä on tää näin, ja saatiin niin kuin kuitenkin meidän Steam Dynamo niin nyt tehtyä niin, että noilla augmenteilla niin tämä tuottaa energiaa saman verran kuin 4 perus Steam Dynamo, eli siihen aika merkittävä upgrade. Niin tämän jakson osalta melkein tässä vaiheessa mä sanoisin, että jäähän oottele, toi on valmis, ja mä pikkusen valmistelen tuossa ja plänään tarkemmin, että mitä ensi jaksossa näytetään. Saatiin tuo Logistics Pipesit tosiaan alkuun, ja vielä tässä ei suuren suuria asioita tapahdu tai heilu, mutta katsotaan, että saatko ensi jaksossa, niin sitten jo hommaa vähän pidemmälle ja automatisoitua asioita. Eli ei muuta kuin kiitos kaikille, ja tilatkaa kanava, jos haluatte nähdä enemmän, miten Minecraft Infinity-paketissa niin saa asioita tehtyä. Se on moi!